Mukavat kotibileet alkamassa, mutta vieraat enää puuttuvat. Kukakohan sieltä ensimmäiseksi tulloo? Se amerikkalainen versio. Ja sitten sovitaan vaikka mä ehkä saman tien, että... Putouksen 9. kausi käynnistyy 20. päivä tammikuuta. Millaisilla mielillä tähdet ottavat vastaan uuden kauden? Positiivisella mielellä jännittää vähän. Se on susta hyvä kutinaa vähän tuolla, että ei ole sellaista, niin kuin, että viimeksi oli, jännitti paljon ja ei ollut välttämättä ihan hyvää kutinaa. Että siihen on semmoinen tietty rentous ehkä nyt lähtee tekemään, että jotakin tietää sen, että ei se maailmanloppu ole, jos hahmo ensimmäisenä tippuu tai jotakin ja tämmöinen niin kuin, tietää tuon tuotantotyylin, minkälainen se on. Niitä ei tarvitse jännittää enää. Ja siis sellaista kaikki kamerahommat, kaikki muut nämä on nyt niin kuin tuttua jo edelliseltä kaudelta. Sitten niin on helppo lähteä tekemään tähän. Mitä odotat uudelta kaudelta? No mä odotan sitä, että uudet tyypit, uudet naamat pääsee näyttämään itsestään uusia puolia. Ja Suomen tähtitaivaalle syntyy uusia tähtiä meidän kuluneiden naamojen tilalle. Sulla on lähtenyt toinen kausi Putouksessa. Millainen oli ensimmäinen kausi itsellä? Ensimmäinen kausi oli yllättävän rauhallinen. Musta tuntuu, että mä tiedän koko ajan, mitä mä teen. Musta tuntuu, että tiimi tuki toisiaan sairaan hyvin. Ei tullut yhtään riitaa, ei yhtään kriisitilannetta. Että mä toivon, että tämä menee yhtä helposti. Mutta nyt meidän haasteena on se, että hypätään sieltä mukavuusalueelta vielä ulkopuolelle. Kiti Kokkonen, Putouksen kausi alkamassa. Ensimmäinen sulle, mitä odotat? Mä odotan, että on tosi hauskaa, toivottavasti niin kuin meillä ja katsojilla, sitä odotan tosi paljon. Ja totta kai odotan myös katsojien palautetta ja reaktiota, että miten me nyt tällä kaudella pärjäillään. Mitä mietintöjä siinä, kun sulle tarjottiin tätä Putouksen roolia, niin sulla oli? No kun mä oon aina salaa haaveillut, että mä pääsisin tähän mukaan. Mä oon vaan odottanut, että milloin joku soittaa mulle. Ja sitten kun mä pääsinkin tähän mukaan, niin mä olin tosi innostunut. Mulla tuli semmoinen pieni vastareaktio, kun mä rupesin jännittää niin paljon, kun tää on kuitenkin uusi asia ja tässä on paljon improvisaatiota ja heittäytymistä ja näin. Niin, mutta tosi jännää. Tosi niin innostunut on se päällimmäinen tunne. Millainen se tunne oli, kun tuli tieto, että päästään? No aikaisemmin mä satuin olemaan vielä ulkomailla sillä hetkellä. Ja sitten puhelimesta tulee toiselle puolelle maailmaa melkein tommonen tieto. Kyllä siinä hetki piti sulatella ja mennä ottamaan vähän kuohviiniä. Ja olin mä tosi iloinen tästä. Päin vaaraa. Millainen merkitys Putouksella on sulle? Mä oon aina ihannut tätä ohjelmaa, mä oon ihannut niitä esiintyjiä, jotka tässä on ollut. Tää on musta ihanaa, että on tämmönen niin kuin kotimainen formaatti, joka on aivan päätön ja hullu ja niin kuin omanlaisensa. Kuinka paljon olet käyttänyt aikaa siihen valmisteluun, tää hahmo? No, kyllähän se on niin kuin silleen koko ajan jollain tapaa päällä se prosessi, että on tunteja, jolloin tehdään ikään niin kuin oikeasti töitä, ihan konkreettisesti CT, mutta sitten on kaikki se muu aika, jolloin se tykyttää tuolla takaraivossa enemmän tai vähemmän välillä, ihan niin kuin ei oikein pysty keskittymään muuhun, vaan miettiä sitä, mitä tämä voisi tehdä. No, mitä on luvassa? En voi kertoa!